ollaan nyt pelit osa kakkosen äärellä ja pelinä toimii huojuva torni. Huojuvan tornin säännöthän menee silleen, tai näitä voi varjoida itseensä monella tavalla. Mutta alhaalta otetaan palikka, he laitetaan tuohon päälle ja me ollaan sovittu, että saa käyttää kahta kättä. Ja koska me ollaan myös galaksi, niin joissain palikoissa on myös tehtäviä. Ei ollut tehtävää. Ei ollut. Sitten laitat sen tonne päälle. Joo. Aaron päätti palikan ja sillä mennään, oli se sitten huono tai hyvä, niin olisiko seuraava täältä näin? Oho. Tee kädestä ennustus vieressä olevalle. Täällä kulkee tämmönen kolme pääviivaa. Tulevaisuus kääntyy reippaasti tonne ylöspäin, eli paljon turbulenssia on tiedossa. Tää keskiviiva on aika tämmönen laimea, koska Eelillä on tällä hetkellä hyvin tylsä elämä. Menneisyys on vähän tälleen kaareva alaspäin. Siellä on ollut myrskyjä ja tunnekuohuja, mutta niistä on selvitty, nimittäin nyt ollaan tasasella. Kiitos. Pitäisikö tehdä samalla, että ottaa tosta? No, se on ihan sun päätettävissä. Mitä tehtävä? Tanssi ilman musiikkia. Nonni! Mut sit editoija pistää kuitenkin jonkun hyvän musiikin sinne. Ei kun tähän tulee sellainen sirkkojen siritys oikein. Ei toi, mä en lähde tohon. Täällä ainakaan tosta reunasta otetaan sen keskellä. Sieltä lähti helposti. Ei mitään! Sieltä lähtee, sieltä lähtee. Katsotaan, onko siinä tehtävää. Toi yks melkein nyt. Mä tunsin, että tää oli helposti lähtevä pala. Ei tehtävää. Tää on haaste. Nuuhkaise yhden pelaajan kenkää! Nuuhkaise Aaroni. Okei, hieltä haisee, mutta... Haukka perunaa. Tervä ruokailu. Tää hiluu aika paljon. Okei, mä en oo ihan varma saaks mä tätä täältä. Ei täällä ollut mitään. Ota seuraava vähän riskinä. Please, oo tehtävä. Yes. Lähetä hassu selfie tuottajalle. Tää on joku tosi outo ilme. Siitä tuli hieno kuva. Nyt tää on oikeesti hyvä. Kiitos tästä. Vastataan me sitä, ole hyvä. No niin, tää on oikeesti, nyt alkaa jo vähän jännittää. Boksauta ilmapallo ilman käsiä. Ei, ei, korvat tukkaan. Ei me, ei boksaa. Hyvä. Tää tuntuu siltä, että tää saattaa nyt. Hyppää vähän. Sinne boksa. En ehtinyt hypätä, mutta kyllä se boksahti nähtävästi. Mä vien lumi sun paikan. Ai niin, miksi mä pidän vieläkin korvia? Jos tois vähän tuolla päin, niin sen vois koittaa jättää sillä yhden palikan varaan. No sit seuraava häviäis pokolla. Ei tullu mitään. Ei tehtävää. Oho! Paha, mä en halua ottaa tuolta yltä. Varo. Kyllä huojuu aika huolella. Tanssi ilman musiikkia, okei? Ilman musiikkia. Ai niin! Nyt kaatuu. Ei voi saada. Ei taaskaan tehtävä. No yksi sulle. Din. Täältä. Ei tehtävää. Sä lähet nyt kovalla panoksella. Se on ainoakaan enää silleen safe. Nyt se on vaan paha, koska se on koko juttu on niinku ton varas. Sun pitää... Oho. No niin. Ei. Varovasti. Yes. Oh. Ei tehtävä. Sieltä löytyi tommonen. Ei mitään. Kattokaa nyt, se on yhdellä. Mä sain sen vihdoin. Lakkaa yksi varpaan kynsi. Kohta tulee paha haju. Se on Kävisit aika hieno. Kävisit eläjäkin kameralle sitä sun varvastasi. Mun tekis mieli ottaa toi tosta. No ota. Oispa tehtävä. Yes. Kerro vitsi. Mitä samaa on viivillä ja vaikka tällä pöydällä? No? No, että tää on pöytä ja sä oot viivi. Tosi hauska vitsi oli kyllä. Mä tuun kaataa tälle, että valmistautukaa kypärät päähän siellä kotikatsomoissa vai te? Mun
kynsilakka ei ollut vielä kuivana ja mä koskin. No miksi sä koskit siihen? Se on ollut ehkä 3 minuuttia siihen. Ei tehtävää! Yes. Vedät vaan! Hup! Mitä? Imitoi vihaista koiraa. Pitääkö mennä kontilleen tohon? No totta kai tarvitsen! Mitä mä just näin? Ei oikeesti kaadu tää ikinä tää torni. Ei tehtävää. Mä tein sellaisen riskin, että se jää yhdellä siihen. Eli sä otat jommakun noista tai noista? Itse ei saatat siihen! Kyllä se lähtee. Ihan rauhassa. Menee helposti. Se kaatuu! Eikä ollut tehtävää. Kiitos, että olitte meidän mukana pelaamassa huojuvaa tornia, joka lopulta huojui vähän liikaa ja lumi hävisi. Mitä? Mitä hävisin? Kuka se oli? Minä! Ei! Viivi! Sori! Jaettu 3. Moikka! Bye bye! Tämä oli kyllä vuoden huonoin lopetus. Sen ei ollut mitään päätä eikä häntää.